2-5 tappio TPS U20-joukkueelle. Minkä sellainen peli oli? No alku oli aika vaikea. Ei päästy hirveän hyvin kiinni eka kymppiin, mutta saatiin vähän jujusta kiinni ja Tepsi oli hyvä joukkue, pelasi aika vanhalla nipulla ja silleen, että pelasi aika hyvin kurjalaista jääkiekkoa. Ei päästy ihan siihen kiinni, mutta en mä nyt sanoisi, että huono peli meiltä, mutta vastusta oli parempi tänään. Niin se oli semmoinen takaajopeli. Tepsi meni heti alussa johtoon ja sen jälkeen teillä oli takaajan rooli. Minkälaisia matseja ne semmoiset takaajopelit on? No totta kai se on vaikeampi aina pelaa silloin, kun kaveri on pari askelta edellä. Et vaikka saadaan omasta jutusta kiinni ja on paljon maalintekopaikkoja, niin kyllä se maalintekokin turhauttaa silloin, jos vastustaja se pari pykälää edellä. Mutta en mä nyt sanoisi, että siitäkään jää kiinni. Et kyllä jos me oltaisiin voittaa haluttu tarpeeksi tai silleen, että oltaisiin pystytty taistelemaan voitosta, niin kyllä olisi pitänyt maalitkin sitten naulaa. Et kyllä siihenkin oli paikat, ettei se siitäkään jäänyt kiinni. Miltä oma pelis tuntui? No silleen paremmalta ja paremmalta. Nyt oli pitkä tauko ja oli vähän loukkaantumista loppukaudesta viime kaudella, mutta nyt ollaan saatu vähän vajaa kymmenisen peliä muutenkin pelattua täällä. Ja pelattiin Vierumäelle pari reenipeliä muutenkin maajoukkueen kanssa. Et ihan ok. Totta kai siellä on paljon pieniä juttuja, mikä tulee pelaamattomuudesta silleen, mutta ehkä voisi sanoa, että ihan parempaa päin. Kyllä paljon parannettavaakin. Torstaina vastassa oli sitten Rauman Lukon U20-joukkue. Milläs raumalaiset kaatuu? No vedetään huomenna hyvät pari jäätä tuohon noin ja hyvät tankkaukset ja katsotaan vähän tietty juttu läpi, niin eiköhän se hoidu sitten.